Tervepä terve! Terve! Tässä on Jesse ja Tää on Ville. tehdään tässä vlogi. Joo, ensimmäinen. Kunnon vlogi tässä. Ja Eipä noita aikaisempi oikein ilmestynyt. niin, tää on nyt ehkä mikä nyt tuli päähän, että tehdäänkö on niin hyvä fiilis. Ja tylsää. niin, ja Hyvät pärskeet. hyvät pärskeet on ja just koulusta tullut. Pyörällä. Pyörällä tultiin. Hirveä 5 kilsan matka, olisi päässyt Dösaakin, mutta ei jaksanut nyt mennä. Ei. Oli paljon chillimpää. Niin, voi jutella kaikkea ja tehdä kaikkea. Ja Ja niin. niin, ja siellä on Matti just Matti. Matti siinä. Matti on tää meidän hyvä kaveri tässä. Se on automaattinen ruohonleikkuri. Joo, ja siinä on stop-nappula. Voi Se on painaa. latauksessa. Se on latauksessa, se ei nyt just jaksa. Lähtee pärskimään niin. Sitten siellä on tuulimylly. Tuulimylly. Ihan itse rakennettu. Ihan hyvin laatuinen, käsin tehty. Suomalaista koivua. Totta kai. Sori, vähän baitattiin tossa. Ei se mitään. Kiitos, Tässä on kiitos Joni häkkipalloja, Koivuniemellä. Palloja. Häkkipalloja. Joo. Sinne aina vangitaan pikkulintuja. Niin, Ei, sisiliskoja. Siellä on meidän koira. Jep. Joo, löydettiin, ei löydetty. Toinen koira. Toinen koira. Hommattiin just äsken. Joo, Hyvä paikka. saatiin tos. Maksu pari tonnia. Niin, tää on Käytetty. hyvä koira, tää tottelee käskyä. Tässä on oma kaasu ja jarruja. Täällä kun ajaa, niin Tykkikoira se haukkuukin, mutta ei se just nyt. Joo, Nyt se silleen pärskii haukkumalla. Tän nimi on Pertsa. Pertsa, Sillä joo. on hämähäkki tossa. Näet sä, just toi pieni tossa. Hämppäri on siinä. Mun pää näkyy. Ei se mitään. Joo, tässä on. Pyöräunelma, tultiin sillä kahdestaan, stonga päällä. Niin, näyttää vähän käväiseltä, mutta ei se mitään. Kato, täällä voi vettää bunnyhopia. Täällä on monet kaatumiset vedetty. Jep, ja ghostiikin voi vettää. Penkki on reppaleinen, mutta ei se mitään. Se Haluatko sä näyttää vähän ghostia? Joo, mä voin näyttää ghostia. Vedämme ton mäen alla. Joo, vedä sä vaan toi mäki alla. Mä ottaa tonne hyvän kuvauspaikan. Joo, sano sit kun mä tuun. No tuu vaan! Olkaa maata vauhtia ja vähän ghostia ja nyt se sit läks. Kato, Sinne. kato, Vittu, oi vittu! Ai. Nyt kävi kyllä pahasti. Nyt kävi. Pahasti. Täytyy kattoo, pitääks ottaa ambulanssi tai mitään. No mut joo. Ota kunnos jaksa. Kyllä se taitaa olla pientä pintanaarmu. Pientä pintanaarmua. Maalitkin vähän kuuluu, mutta ei se mitään. Ei se kato mitään. No, peruspäiväsakko. Sori, taas kiitos Joni Koivuniemelle. Täällä on No, mut varmaan joo. vetoskabat ollut kun näin paskas kunnos tää. Vittu. Taas. Vittu varmaan vetokilpailu. Jep, taas kiitos Koivuniemellä. Sano, Koivuniemelle terkko, jos näette, että hyvä jätkä. Ei mitään huonoa. Jep. Sekin oli baitattu, ei voi mitään. Ja siinä koira kattoo viattomana, että Jep. Ja siinä on suomalainen koivu. taivas varjele mitä sieltä tulee. Siellä on kiekko ja nyt lähtee kuljettaa. Kuljettaa ja oi taivas varjele! Korjele mitä sieltä tulee. Sieltä tulee maali. Joo, eiköhän tän Tulee maali. ala ole tässä niinku, että Olihan tää vähän tässä joo. joo, vähän tässä niin. Joo. No joo, näkyy. Joo, moi!